lauantai 25. päivä 6. ja ollaan Venisellä, Muscle Beachillä. Tarkoitus olisi hiukan kutitella nopeasti hauiksi ja nopeasti sen kentällä kylmä. Mutta otetaan nopea hauisreeni tähän näin ja tämähän nyt on nyt se, tämä on nyt se paikka. Onhan tässä oma viehätyksensä ja hieno päästä tänne hiekan pullisteleen ihan ulkoilmaankin. No, mitä ohjelmassa? Tehdään supersarjana tuommoista hauismasinaa, mitä en ole koskaan nähnyt. Mutta ihan ok, se tuntui ja siihen päälle ihan perinteistä käkkärikääntöä sitten. Tehdään 5 kierrosta ja pidetään tahti kovana, ettei tunnu. Yeah.
kaljassa vähän herkutellaan tuohon nenävuotaa. Pikkusta vaille valmis tää touhu, että onhan tää tää on just semmonen apinatarha meininki, että ihmiset. Mä sanotaanko näin, tässä on mitään, mutta tää kanssatreenaajat on vähän persoonia, niin kuin on itsekin, mutta yksi on piru ja yhdellä on totemipaalu mukana ja melkoinen fitnesskissakin on tuolla ja on tää hauska kokemus, mutta voin sanoa, että tämä on Bull Mentolan viimeinen treeni Muscle Beachillä.